Mitähän täällä ulkona nyt tapahtuu? Mä oon ollut tänään töissä aamupäivällä 4 tuntia ja sitten lopetettiin, tulee liian lämmin. Mun täytyy ruveta laittelemaan tuota airconditionia tässä. Mitäs täällä nyt on? Tulee, täällä on tommonen 22, 23, tulee 24 kohta. Varmaan menee 24, mutta huomenna pitäisi olla kuumempi. Se pitäisi lämmitä. Mut mikä vaan tämmönen 20, kun ei se menisi yli 25 nyt. Joo, mun täytyy katsoa tuota airconditionia ruveta nyt. Laittaa se valmiiksi tonne ikkunaan, koska täällä rupeaa olemaan sen verran kuuma jo, tulee sisällä. Joo, kesä on tullut. Olka pääsee uimaan.